Me ollaan Peräpohjola-opistolta toisen vuoden NUVA-opiskelijoita. Mä oon Laura ja tuossa on Heidi. Ja me haluttaisiin haastatella sua tuosta Tornion kamppailu- ja kiipeilykeskuksesta. Ja ensimmäisenä meillä olisi kysymyksenä, että kuka sinä olet? No, miehän on Viisasen Elina, Elluksi sanotaan. Ja töissä nuorisotoimella teen etsivää nuorisotyötä, mutta myös hyvin aktiivinen kamppailu- ja kiipeilykeskuksen harrastaja ja käyttäjä. No niin, no sittenhän sä voit kertoa meille, että missä se sijaitsee. Kamppailu- ja kiipeilykeskus sijaitsee Torpissa Torniossa. Sama rakennus, missä Keilahalli on, mutta vaan ihan vastakkainen puoli. Se on aika iso rakennus, siinä on monta eri firmaa, mutta se on J7-ovi. Ja siellä lukee kamppailu- ja kiipeilykeskus ikkunoissa, että siitä ei voi kyllä erehtyä. Minkälaista toimintaa sillä kamppailu- ja kiipeilykeskuksessa on? Meillähän on 3 seuraa siinä, eli siinä on Tornion Taekwondo ry, ja sitten Tornion kiipeilijät ja Tornion Juitsu-seura. Eli niitä 3 lajia siellä pyöritellään. Ja Juitsu-seurassa on se itsepuolustuksen puoli ja sitten prassijuitsun puoli, mikä harrastaa myöskin lukkopainia. Eli periaatteessa siinä on 3 siinä Juitsu-seuran alla. Ja taekwondolaiset tekee niitä omia ninja-juttuja siellä ja kiipeilijät sitten hengaa ja kiipeilee. No minkäs ikäisille sitä toimintaa sitten on? Tornion Juitsu-seurassa on sillä tavalla, että 16-vuotiaat on nuorimpia, eli siitä ylöspäin. Siinä tehdään niin paljon lukkoja ja heittoja, varsinkin lukkoja, jotka ei vielä niin kuin ihan kasvuikäisille sovi. Se on aika pitkälti Tornion Juitsu-seuran toiminta, semmoisen nuorten aikuisten ja aikuisten laji. Kiipeilijöissä on melkein laajastaan kaiken ikäisiä, mutta keski-ikä on 30 molemmin puolin. Nuorta aikuista, mutta toki ihan 7-vuotiaskin voi tulla vanhempien kanssa. Sitten taekwondossa on aika laaja skaala, että heillä on ihan junnuryhmät ja se alkaa nimenomaan 7-vuotiaasta ylöspäin. Sitten on ihan aikuisten ryhmiin asti. Kun sä sanoit siitä, että siellä on niitä lukkojuttuja, niin mitä ne on, että miksi sinne ei pysty tavallaan kasvuikäiset osallistumaan? No, ne on niin raakoja välillä ne lukot, mitä tehdään ja muutenkin se vaatii semmoista tietynlaista itsehillintää, eli pitää pystyä silloin kun reenataan, niin kunnioittaa sitä reenikaveria, että ei väännetä sitä lukkoa ihan loppuun asti ja satuteta kaveria, eli pitää pystyä stoppaamaan. Et siellähän ne monet lukot, mitkä tehdään käsiin tai johonkin jalkoihin tai niskoihin, niin ne on tosi kovia lukkoja. Se on sama niin kuin prassijuitsussakin, niin siis niistä voi pyörtyä ja näin poispäin, niin pitää osata höllätä oikeassa vaiheessa, että ei satuteta kaveria. Tietenkin kun reenataan, niin reenataan, mutta että ei ole tietenkään tarkoitus satuttaa ketään. Minkä hintaista siellä on toiminta sitten, että maksut? Nyt pitää sanoa sen verran Tornion Juitsu-seurasta, että meillä on 60 kausimaksu, eli syksy tai kevät, tai sitten 100 koko vuosi. Ja jos sä maksat sen vaikka 100 per vuosi, niin sä voit käydä sinne itsepuolustuksen puolella ja prassijuitsun puolella, eli sä pystyt sitä 2 lajia reenaamaan samaan aikaan. Eli silloin toisin sanottuna ainakin 4 treenit viikossa ainakin. Kiipeilypuolella on semmoinen, että siinä on vuosimaksu on 140 ja 140 sä voit käydä keivillä, eli siinä kamppailu- ja kiipeilykeskuksessa on boulderointipaikka, missä kiivetään ilman köysiä, niin sä voit käydä keivillä kiipeämässä niin paljon kuin kerkeet. Ja sitten on 2 köysiseinäkiipeilyvuoroa, keskiviikko ja perjantaisin, eli sitten pääsee Putaan urheiluhallille, kiipeä köysille ja hakea sitten metrejä, että silloin 12,5 metriä on se seinä ja 8 köysilinjaa. Ja siihen vuosijäsenyyteen kuuluu aika paljon semmoisia hyviä juttuja, mutta sitten on puolivuotismaksuja, eli joko syyskausi tai kevätkausi, ja se on 70, ja se on myös, että voi käyttää keiviä tosi paljon, käydä siellä kiipeä ja köysiseinällä myöskin. Mutta sitten on ihan kertamaksuja. Meillä on aina keivillä siinä kamppailu- ja kiipeilykeskuksessa ensimmäinen kiipeilykerta ilmainen, aina voi tulla tutustua ja kokeilemaan. Ja sitten seuraavat kerrat on 5 euroa, että siihen 5 euroa tulee aina sitten kengät, ja meillä on aina yleisillä vuoroilla, jotka on tiistai ja torstai iltaisin, niin meillä on aina ohjaaja paikalla, joka vähän neuvoo kiipeilytekniikkaa, jos haluaa, ja tietenkin katsoo, että kaikki kiipeää sillä tavalla turvallisesti. Sitten meillä on semmoisia 20
kortteja, eli tavallaan 4 kertaa ja 5 tulee ilmaiseksi siihen. Että jos haluaa ostaa semmoisia 4 tai 20 kortteja, niin 5 kiipeilykertaa saa sille. Montaa eri hintaa. Taekwondossa, niin minä nyt ihan taekwondo-hintoja muista, mutta voi käydä katsomassa vaikka Facebookista. Onko opiskelijoille jotakin omaa hintaa siellä? Meillä ei vielä opiskelijoille ole. Meillä on sillä tavalla, että meillä on Tornion nuorisotoimen näiden nuorisotilojen klubilaisille. Kun ne ostaa klubikortti, joka on about 4 €, niin saa sillä näyttää sitä korttia monessa paikkaa, ne saa etuja. Niin meillä esimerkiksi tiistaisin nuoret, jotka on klubilaisia, näyttää klubikorttia, ne pääsee ilmaiseksi keiville. Sitten meillä on nyt monenlaisia tempauksia, esimerkiksi tänään on avoin kiipeily ja tämmöinen jujitsu ja taekwondo. Meillä on lajinäytökset illalla ja voi tulla ilmaiseksi kiipeä. Tehdään aina välillä sellaisia tempauksia. Riippuen siitä, onko naisten päivä, miesten päivä, muuten vaan hyvä fiilis, tulkaa kiipeä ilmaiseksi. Mä olen sellainen hippiporukka, tuo kiipeilyporukka ei vaan. Ollaan, mutta siis hyvällä meiningillä tietenkin. Pääasia, että meillä toiminnat pyörii ja saadaan niin kuin vuokrat maksettua ja saadaan välillä ostettua vähän uusia varusteita ja otteita, niin ei meillä nyt ole mitään visiota. Eihän urheiluseura nyt muutenkaan saa sillä tavalla tehdä voittoa, että visio meillä on siis, mutta olemme hyvin voittoa tavoittelemattomia järjestöjä, kaikki urheilujärjestöjä. Joo, no eikä meillä muuta, että kiitos haastattelusta ja mukavaa päivänjatkoa. No niin, kiitos kuin myös.